Joo, se oli ennen 80, nyt se on 9 jo. Mä ensi viikolla on siellä tähän aikaan saarnaamassa sitten. Niin, tämä on se todistus. Sinun sydämesi annetaan, se on sinetti. Se on niin Jumalan sinetti, Jumalan pojan perin sinetti, että sinä olet Jumalan lapsi, olet perillinen, tuntuu sinusta mitä tuntuu. Se on siellä. Kun sinun syntisi annetaan anteeksi, se ei karkaa sieltä, että sinä anna lupaa, että nyt minä käännän selän Jeesukselle. Minä en aina jaksa ymmärtää sellaisia miehiä, enkä naisiakaan, jotka ovat maistaneet Jumalan hyvyyttä, ovat käyneet hänen kanssaan tätä tietä jopa vuosia, niin sitten myyvät itsensä saatanalle taas jostain pienestä synnin nautinnosta. Minä ainakin olen sen verran lapiukko, mä sanon kuule Jumalan pojalle, kun tuli uskoon 78 Tukholman Tenuremmista huumeporukka. Jeesus, vie minut perille. Vie minut perille, minä olen niin heikko ukko itse, että minä en pääse. Ja hän kuule viekö sanot luvan, niin hän vie perille. Ei tarvii itse yrittää, että oikein kiltti, niin sit mä kelepaan. Kysy vaikka vaimolta, olenko mä aina niin kiltti. Kyllä tää liha, kuule tämä on liha ja sitä pääsee erilleen ja sitten millään se narisee ja natisee venneen tulla ja palaita. Niin. Mikä liha eikä veri ei peri taivasten valtakuntaa, vaan Jokke, joka asuu tässä mökissä, joka alkaa jo vanhenee ja haurastua ja kattokin alkaa harvenemaan niin päässä. Niin. Jokke lähtee taivaaseen, mutta tämä mennetään matojen syötäväksi ja venköt. Kyllä tämän kanssa on helisemässä. Oot sä itses kanssa tullut hyvin toimeen? Ei, joo. Se on tää liha, joka aina kapinoi ja veri vastaan, kun tämä ei peri taivasten valtakuntaa. Se on aina synnille valmis, että kun minä tässä taas. Mutta kuule, hengellä voitetaan aina. Jumalan hengessä voitetaan aina ja Jumalan sanalla. Niin kyllä me pärjätään tää kotelon kanssa, eikö näin? Joo, pyydetään Jeesusta aina apua, että tulee nyt auttamaan taas. Taas on niin vaikeeta, kuule, että autahan taas pikkusen, että mennään yhdessä eteenpäin. Jeesus sanoo, että oota vähän, minä jeleppaan sua vähän. Annapa tuolta pikkupisaraselle uutta voimaa. Ja hän antaa voiman päivittäin. Se on valtavaa. Siinä on 2 kirjallista todistusta minun raamattuni välissä. Toiselle miehelle annettiin uusi sydän tuolle Penalle. Ja tässä on toinen kortti Göteborgista. Mä voisin luetella kuinka paljon parantunut ihmisiä on todellisesti lääkäreiden toteamana kokouksissa, missä Jeesus on ilmestynyt. Mies, jolla oli sydän täysin loppu, niin silloin 4-5 vuotta aikaa, kun oli hänen kotona ja siunasi vaan ovella lähtiessäni Pena ja Jumalan uuden sydämen. Sanoi, että siitä asti hän on ollut täysin terve. Sydän oli niin loppu, että ei jaksanut enää lumityötä tehdä eikä mitään hommia. Otti kuolemaan. Tässä on hänen osoitteita, tiedot ja kaikki voitte. Näin Pena tuossa justiin muutama kuukausi sitten. Ja Jumala tekee ihmeitä. Hän on se, joka parantaa, täyttää pyhällä hengellä ja tulella ja antaa syntejä anteeksi. Tällainen on Jeesus ja hän on täällä tänä hetkenä. Usko tai elää, näin on totta, kun Raamattu sen sanoo. Painetaanko päämme loppurukoukseen? Minulla on nyt enempää teille annettava tällä kertaa, mutta tässä on Jumalan sana ja minun sydämeni rukous, että me, jotka olimme täällä olleet, että me oltaisiin kaikki tulla kotona eräänä päivänä. Tavattaisiin siellä sitten jo viimeistään se ennen tavata. Se on sinun asiasi, haluatko sinä vai et? Sinä ratkaiset itse, tahdotko sinä taivaaseen vai et? Ei Jumala pakota ketään sinne, ei ketään. Mutta hän haluaa pelastaa sinut. No niin, rukoillaanpa tässä sitten ja minä siunaan teidät kaikki ja lähden menemään. Niin jatkakaa täällä sitten yhdessä. Jos joku haluaa vielä, että mä sua siunan niin kun lähden, niin aina mulla sen verran aikaa. Mutta rakas taivaallinen Isä, me kiitämme kaikesta hyvyydestä sinua ja rakkaudestasi Jeesus. Ja sinun pyhä veresi voimasta, joka vuosi Golgatan ristillä hintana meidän syntiemme sovitukseksi. Kiitos, että siunaa teitä rakkaita Jeesus, siunaa näitä ystäviä. Varjele heidät omanasi perille asti, Jeesus. Ja kiitos, että kenenkään ei tarvitse tyhjänä astiana lähteä pois, vaan saa kokea Jumalan armon ja rakkauden. Kiitos, että sinä annat syntejä anteeksi. Onko jollakin ahdistus ja synti sydämellä, niin voit nostaa käteesi vielä merkiksi, että rukoilkaa minun puolesta erikoisesti. Herra näkee käteen, siellä on. Herra näkee.
käden, joka kohti Jumalan pojan puoleen. Jeesus, sinä, joka olet meidän pelastajamme. Herra, täytä pyhällä hengellä. Sinä annat anteeksi, Herra. Me niin, olemme täällä niin vajavaisia ihmisiä jokainen, mutta kiitos, että Herra autat minuakin. Sinun palvelijasi, en minä niin pyhä ole, etteikö tarvitsisi sinun armoasi tänäkin iltana, Jeesus. Kiitos, että siunaat Jaskaa, kun hän sieltä tulee pokaallinen sieltä Venäjän maalta. Ja Herra, kiitos, että otat tuon miehen oikein rakkauden käsittely ja puhuttelu, Herra. Älä salli hänen käydä sillä tavalla, etteikö hän koko sydäntään antaisi sinulle, Jeesus. Kiitos, että ensi kesänä suot, niin on täällä ihanat juhlat sitten jälleen. Ja kiitos, että jäät siunaamaan näitä rakkaitasi, Jeesus, kaikella rakkaudella, armollasi. Ja kiitos siitä, että Anja ja Arja johdattat heidän työmuotoa ja siunaat heidän työtään siellä ja meidän jokaisen. Olkaa siunattuja kaikki valtiaan Jumalan nimessä, kaikki valtiaan Jeesuksen Kristuksen nimessä ja sovintoveressä. Hänen siunaava kätensä laskeutuu teidän päällenne. Vaikka te ette näe ja tunne, tällä hetkellä hän koskettaa sinun sairasta olemustasi. Sinä, joka olet sairastanut pitkään, niin Jeesus koskettaa sinun olemustasi tällä hetkellä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet täällä meidän keskellämme. Olkaa siunattuja kaikki valtiaan nimessä. Aamen. Toivotan omasta puolestani oikein ihanaa loppukesää teille ja oikein haikea olo tulee. Minä lähden vaimo ottelemaan tätä saunan kanssa.